kilpailu alkaa nyt. Spede Show. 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 Spede. Spede Show. Show. Spede Show. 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 Spede. Spede Show. Show. Jee jee Jorma. Jee jee Jorma. Jee jee. Jee jee. Joopa joo. This is humor. This is humor. Ehkä. Missä päin sä muuten asut? Onko semmonenkin paikka olemassa? No, mikäpä se, niin kyllä se mulle sopii. Ja jäpädäpädu! No niin, päivää. Hei, muistathan mitä sovittiin? En mä tiedä, pystyksä mä tähän. Elää puhu sopaa, kuule. Sä pystyt tähän. Nyt on niitä, nyt en voi siis millään hillitä, en voi millään hillitä. Vähän roiskuu, vähän roiskuu. No niin, nyt pitkän tauon jälkeen mä taas tämän teen sua anteeksi. Saat. Se on niin kiva. Okei. Pertti Pasanen. Spede. Pertti Pasanen. Spede. Ehkä. Sinä pelaat täällä nyt spedespelejä, niin. Nytpä se ei käydäkään mitään kauppaa. Nyt pelataan kuule mies miestä vastaan ja mies naista vastaan tässä. Oho, nyt tuli jännä. Okei, ei se näytä muu kuin yrittää. Musta! No en hemmetissä vaihda. Musta! No poli, mitä nyt vaihtaa? 4000 markkaa ja naama umpeen ja ole hyvä. Kyllä mä oon tyhmä mies. Eikö se ole kiva tuntea tämmöisiä tyhmiä ihmisiä? Mitä? Sinä olet ilon pilaaja. Hiia! Virallinen valvoja antaa mulle piiskaa. Pertti Pasanen. Spede. Pertti Pasanen. Spede. Ehkä. Ehkä. Kas niin. Kas näin. Kas niin, nyt on 10 peliä saatu rähmittyä läpi. Oikein hyvä. Erinomaista. Niin se on niinku plus minus nolla. Thank you.